Hei, tänään on se päivä, kun koulu alkaa taas. Siis, ja nyt on sitten vuorossa lukuvuoden aloitus tänään. 9 aloitellaan tuolla koulun kentällä. Se on kyllä se klassikko, että sieltä ei sitten meinaa sitä omaa luokkaa löytyä heti. Mutta kyllä se sieltä aina jossain vaiheessa sitten löytyy. Eli saa nähdä, mitä siitä tulee. Mutta jo se vuoden takainen koulun aloitus ehtinyt unohtua aika hyvin, että kyllä mä sitten jotain muistan, mutta en enää kunnolla. Niin ehkä tämä video nyt sitten auttaa muistamaan tämän vuoden aloituksen paremmin. Juu, minulla ei oikeastaan muuta sanottavaa ole tähän alkuun, että sitten lähdetään kohta kouluun ja katsotaan, että missä vaiheessa nähdään ensimmäisen kerran joitain tuttuja. Ja tuossa viime Metsäshowssa, jaksossa 22, puhuin hieman enemmän ajatuksistani siihen, että koulu alkaa, joten jos kiinnostaa, niin kannattaa käydä katsomassa se video. Mä nyt päätin tehdä tällaisen korsotelman päivän kuitenkin tässä näin ensimmäisenä koulupäivänä. Mä tein viimeisestäkin ja niitä on muutenkin tullut tehtyä tuossa viime lukuvuonna. Ja samaa tahtia olisi myös tarkoitus jatkaa, että niitä korsotelman päiviä se tulee useampi tässä lukuvuoden aikana. Työjärjestys on tullut Vilmaan, että se tietysti on vähän erilainen sitten kuin ennen. Joten saa nähdä, että minkälainen se on sitten käytännössä. Kello on tällä hetkellä 8.45, 15 minuuttia aikaa siihen. Katsotaan, kyllä sinne kohta varmaan tulee porukkaa. Kenttä näyttää tällä hetkellä vielä aika tyhjä, että näyttää kyllä. Ei se näytä, on siellä joita. Vaikka on tuossa kentän reunan vielä. No mennään sinne. No niin, täällä sitä sitten ollaan kentällä ja kohta tänne ilmautuu niitä opettajia, kun täällä on tällä hetkellä vähän niin kuin ei kovin paljon opettajia paikalla. No, kunhan hetki odotellaan, niin ehkä sitten tulee luokkalaisiakin vähän lisää tänne. Jep, ei se loppujen lopuksi niin iso homma ollut tässä luokka, kun nuo yhdet näkivät meidän luokkavalvojamme ja menivät sitten sinne kohti, niin nyt sitten mennään luokkaan. Onko mitään kommentteja tästä klassikkoetsimisestä, että miten meni? Kalajutut on best! Ahaa, sä vaan heti puheen aihe. Niin. Okei. Okay. Ja mitenköhän tästäkin sitten mahtuu läpi? Tässä on työjärjestys meillä katsottavilla. Mitäs kommentteja heräsi tästä näin? Aika nice fur. Aika nice fur. Nämä valinnaisaineet yhä vaihtaa. Se ollaan kotitaloutta ja muuta. Mä oon tulostettu 8:00 PM. Sinulla on vähän aiemmin tulostettu. Mä kuvasin täällä sen viime metsäshow'n tämän pöydän ääressä, niin se on nyt jo sotkettu. Se oli siis viime perjantaina, se oli ihan sellainen siistiä. Sitä oli jopa siirretty tuonne päin. Eli aika bad. Se on nyt sitten sotkettu. En tiedä miten saadaan tällaisessa ajassa sotkettua, mutta hämiskein on totta kai käytössä, kuten aina. Mitäs huomenna tehtäisiin? Onko ideoita, mitä tehtäisiin huomenna? Sinä vai sinä pelaat puhelimella? Mä tiedän, mitä tehdään huomenna. Tää rituaali. Klassikkoluokassa taas. Meillä on teillä klassikkojakkaraa tässä, kun täällä ollaan. Niin pitäisikö mennä ulos huomenna? Ei. Miksi? Ei sisäpelleily. Kyllä sisäpelleily. Ei sisäpelleily. Mä en lähde ulos. Sisäpelleily on bad work. Tässä ei ole kyllä mitään järkeä, siis nämä kotitalousluokan hanat menevät ihan ympäri 360 astetta. Tuonnehan voi mennä vettä sitten tänne näin. Tuo on kyllä ihan sotkuinen. Tämä on nyt kyllä siivottu niin paljon kuin on mahdollista. Ja tänne on tullut tällaista levyt tänne alas myös. Sellaista uudistusta. Se ei ole kovin järkevää, että menee ympäri. Ei sinne. Stop! Siinä oli tämän päivän koulupäivä. No vähän sellainen, että ei oikein mitään järkevää tapahtunut. Huomenna. No ei oikein mitään sen erikoisempaa. Ja sitten maanantaina meillä on se perinteinen lukuvuoden aloitusjuhla salissa. Siellä kaikki opettajat esittelevät oman luokkansa ja tällaista. Mutta mä luulen, että seuraava korsotelman päivä tulee vasta sitten, kun ne aineiden opiskelu on kunnolla lähtenyt käyntiin. Ja sitten saadaan sitten normaalia arkea taas kuvattua, että millä lailla meillä on tunnit nyt sitten 8. luokalla. Jep, lopetetaan tämä korsotelman päivä tänne.
Hei hei.